Hyvää päivää, seurakunta. Herra on hyvä. Annetaan sen näkyä, että Jeesus on meissä. Kristus elää meissä. Halleluja, halleluja. Ja mä pienen todistuksen kerron siitä, että mitä mä oon joutunut kokemaan tässä uskontaipaleella. Että se ei ole aina helppoa, kun me tullaan uskoon. Vaan se, että kun me ollaan, mäkin olen elänyt tosi kovan elämän. Mä oon ollut rikollismaailmassa, mä oon 13-vuotiaana alkanut käyttää päihteitä. Mä olin 10 vuotta vankilassa. Ja se, mitä vihollinen ja maailma on rikkonut ja saanut aikaa minussa, sen eheytyminen ja niistä kaikesta vapautuminen, se ei ole näin. Mä tulin uskoon vuonna 1996, kun mä halusin jättää kaiken sen entisen taakse. Herra alkoi vetää mua. Mä en enempää tuo esille sitä, mitä saatana sai mun kautta aikaa, vaan mä tuon esiin sitä, mitä Jeesus teki mulle. Vuonna 1996 mä tulin uskoon. Mä en koskaan täyttynyt pyhällä hengellä, enkä saanut kieliä. Ja mä huusin Jumalalle 20 vuotta. Miksi? Mikä vika mussa on, että mä en saa täyttyä sun hengellä? Sinä aikana mulla alkoi päihde, mä pidin, mä lihan voimalla olin irti päihteistä. Menin naimisiin. Mä sain 3 ihanaa lasta. Mut mä en ollut ikinä vapaa. Mä kannoin niitä demoneita, mä kannoin niitä haavoja, mielen linnakkeita ja sukukirouksia. Mä kannoin koko 20 vuotta mun sisällä mukanani. Enkä mä vapautunut niistä, vaan ne möröt oli mulla koko aika. Ja vihollinen sai hajotettua mun avioliiton, mun perheen, vei lapset, kaiken omaisuuden. Ainoa mitä jäi oli usko Jeesukseen. Se yritti viedä hengenkin multa. Mä ajoin 140 mettää autolla. Mut ei onnistunut. Mut mun päihdekierre syveni vaan. Ja mä olin uskossa. Mä en ikinä päässyt vapaaksi. Mä menin uudelleen naimisiin. Ja käytin päihteitä koko ajan. Kunnes 2015 mä olin toisen kerran menettämässä kaiken mun elämässä. Mut ajettiin Pellon kunnassa niin pienen mettämökkiin asumaan, koska mun tausta ja mun päihdeongelma, ihmiset halus pois mut silmistä. Ja mä menin sinne mökkiin ja ensimmäisenä iltana se sama ahdistus, joka tuli kun vihollinen alkaa hyökkäämään, tuli mun päälle, joka oli koko ajan sitä ennenkin. Mä muistin Lappalaisen Jorman, mun pastorin sanat, kun vihollinen hyökkää. Mene Herran eteen, avaa sydän. Ja silloin mä tein niin, mä menin Herran eteen. Ja silloin Herra kosketti mua niin lujaa pyhällä hengellä ja tulella. Mua ravisteltiin niin voimallisesti, että mä mietin siinä hetkessä, kun mä itkin ja huusin Jumalan puoleen. Ja tunnustin siinä, että Herra anna anteeksi. Niin mä luulin, että vielä vähän tulee lisää, mä kuolen tähän. Sen ravistelu oli niin voimallinen. Ja mä tajusin, kuinka heikko ihminen on, kun Jumala koskettaa. Mut mä ymmärsin siinä myös, mä uskon, että Pyhän Hengen kautta mä ymmärsin sen, että Jumala tietää, kuinka paljon hän voi antaa. Se oli niin äärimmäisen voimallinen, se kosketus. Ja se, että kesti noin 15 minuuttia se ravistelu, mutta sen jälkeen mä olin täynnä Jumalan rakkautta ja pyhää henkeä 2 vuorokautta. Mä sain lillua siinä Jumalan rakkaudessa. Ja ensimmäinen konkreettinen asia, minkä mä koin siinä, oli se, että kaikki viha ja katkeruus, mitä mä olin kantanut 50 vuotta, oli pois. Mä olin pystynyt antaa kaikille anteeksi. Ihan kaikille, miten mua oli kohdeltu. Ja kun rikollismaailmassakin sua yritetään tappaa ja niin poispäin, valhetta, ihan kaikkea. Mä olin kaikki pystynyt antaa anteeksi. Sit kun sä oot täynnä Jumalan agape-rakkautta, siis todella Jumalan rakkautta täynnä, niin sun mieles ei pystynyt ymmärtää sitä. Se oli jotain niin käsittämätöntä.
Ja mä luulin siinä hetkessä, että nyt aukeaa taivas ja kaikki lähtee niin kuin voittosaatossa lähdetään menee. Mutta se oli päinvastoin. Sitten alkoi sota, koska ne demonit, jotka minussa oli, ne ei halunnut päästää irti. Ja se oli rankka sota. Mun pastori joutui viemään mut jopa mielisairaalaan lääkitykseen. Ne nukutti mut siellä, että mä sain nukuttua. Koska ne demonit, mitkä mussa oli, ne ajoi mut psykoosiin. Ne valvotti viikkokausia, ajoi psykoosiin. Mä yritin alkoholilla ja kaikella uudestaan alkaa, niin kun sain, että mä saan unesta, mut en saanut. Niin mut jouduttiin lääkitse, että mä nukuin 2-3 vuorokautta ja sit mä olin normi. Sit oli niinku normaali, kun heräs. Psykoosi oli pois, koska se oli demonien aiheuttama. Mut senkin mä käytin hyväkseni, Herra käytti mua. Siellä psykiatrisella mä evankelioin koko psykiatrisen osaston siellä. Ja yksi tuli uskoon siellä ja on edelleen uskossa. Mut se, että mä tän kerron sen takia rohkaisuksi muille, koska se taistelu, minkä mä oon käynyt itkun kanssa, kun sulla on syviä rikkirevittyjä haavoja sun sisimmässä, mielenlinnakkeita ja addikteja, mistä sun pitää vapautua. Se ei todellakaan ole aina helppoa. Moni joutuu käymään pitkän prosessin ja tämmöisen taustan omaava, kun minäkin olen, niin se kestää yleensä vuosia, vähintään 5 vuotta. Mulla se on kestänyt 7 vuotta ja mä oon tässä nyt kertomassa teille niistä kaikista kokemuksista. Ja kun Pyhä Henki nostaa sieltä pintaan asioita, mitä hän alkaa parantaa ja eheyttää sinussa, niin ne sattuu. Ne sattuu todella paljon. Sä joudut käymään itkun kanssa niitä läpi. Mä monta kertaa huusin Jumalalle, mä en jaksa tätä enää. Että mä lopetan tää tähän. Mutta aina Herra vei. Hän rakkaudella vei eteenpäin. Ja se, mikä kantoi mua, oli, että mä sain täyttyä joka päivä Pyhällä Hengellä. Aina kun mä menin Herran eteen, niin mä sain täyttyä Pyhällä Hengellä. Ja tämä lupaus annettiin mulle 10 vuotta sitten Kolarin seurakunnassa. Yksi isko tuli sanomaan, hän näkee, että Herra tulee täyttää sut joka päivä Pyhällä Hengellä. Ja se oli utopiaa silloin, mutta tänä päivänä mä elän sitä todeksi. Ja mä kerron tämän jokaiselle rohkaisuksi siitä, vaikka olisi kuinka vaikeeta, vaikka olisi mitä addikteja, te tulette vapautumaan niistä, kun te roikutte Kristuksessa kiinni. Te janoatte Pyhää Henkeä. Te antaudutte koko sydämisesti Jeesukselle. Hän ei jätä ketään kylmäksi. Hän tulee jokaisen vapauttamaan, joka hän sitä tahtoo. Joka todella sydämestään haluaa. Mutta teidän täytyy lopettaa. Mielen linnakkeet on semmoisia asioita, jos te rakastatte niitä linnakkeita, niitä ajatusmalleja, jotka on Jumalan vastaisia. Te ette tule vapautumaan. Teidän on tehtävä yhteistyötä Pyhän Hengen kanssa ja kieltäydyttävä ajattelemasta. Oli se haureutta, oli se mustasukkaisuutta, oli se vihaa. Kaikkiin on kieltäydyttävä. Ja kun ne pikkuhiljaa alkaa ne linnakkeet murtuussa, rupeaa tuntemaan vapautusta. Se demoninen painostus alkaa loppumaan. Sen jälkeen, kun se linnake on lyöty matalaksi, saat vapaa. Ei riitä pelkästään, että saat addikteista vapaa. Vaan mielen linnakkeet oli mullakin, ne oli kovimpia taistelukenttiä, mitä voi olla. Ne totutut ajattelutavat, millä vihollinen ruokkii itseänsä ja pitää voimaa yllään sinussa. Niistä pääsee eroon Pyhän Hengen ja Jumalan sanan avulla. Että Jumalan sana muokkaa meidän ajatusmaailman Jumalan mielen mukaiseksi. Mä haluan kaikille rohkaisuksi sanoa, jotka ei ole täyttynyt Pyhällä Hengellä, jotka taistelee addikteja vastaan, joilla on vielä kaiken näköisiä sidoksia ynnä muuta. Hän on vapauttaja tänäkin päivänä. Mä oon elävä todiste siitä. Mä oon käynyt maanpäällisen helvetin läpitte. Jos mä kertoisin kaikki teille, mitä mä oon kokenut elämässä, te ette uskois sitä. Mä voin yhden asian kertoa, mutta se ei ole rikollismaailmasta. Mä olin 10-vuotias pikkupoika. Mut myrkytettiin mun isän tekojen takia. Kostoksi mun isälle. Ja tapetaan poika pois. Ja se sattuu kaikista eniten mun isään. Mä makasin 2 viikkoa myrkytettynä. Vatsatulessa. Se oli ilmeisesti, mä uskon, että se oli arseniikkia, millä mut myrkytettiin. Mun isä ei kantanut vastuuta. Se olisi antanut uhriksi mut. Ettei hän itse jää kiinni. Ei vienyt lääkäriin, ei soittanut poliisiin, ei tehnyt mitään ilmoitusta. Syytti vaan minua. Miksi menit ottamaan sitä, mitä sulle tarjottiin? Karkin seassa oli arsenikkia.
Mutta tämä, että minkälaisen elämän mä oon elänyt, mutta tänä päivänä mä oon vapaa. Syyllisyyksistä, katkeruuksista, vihasta, addikteista. Ja tämä on ainoastaan, vain ja ainoastaan Pyhän Hengen ansiota. Jeesus on meidän parantaja tänä päivänä. Jeesus on meidän vapauttaja tänä päivänä. Yksikään hyvin palkattu poppamies ei pysty siihen tänä päivänä. Tarkoitan psykiatreja ja psykologeja. Ne antaa hyvää sieluhoitoa, jos ne on hengellä täytettyä. Sitä mä en kiellä, mutta maalliset ei. Ja mä kiitän Herra tästä seurakunnasta, Herra. Ja kiitos Jumalan rakas, että sä tuut käyttämään tätä seurakuntaa. Nämä penkit saa olla kaikki täynnä täällä. Sun tulella varustettuja ihmisiä. Sun eturintamassa, sun sotilaita. Kiitos Jeesus, että tässäkin rivistössä on niitä, ketä sä oot valinnut siihen tulevaan tehtävään varten. Siihen hengen vuodatukseen, siihen herätykseen, siihen sadon korjuuseen. Kiitos Jumala rakas sun armosta meitä jokaista kohtaa. Ja mä kiitän siitä, että sä annat ilmestyksen jokaiselle sun armosta. Ettei tarvi kulkea lainalla, ettei tarvi mennä uskonnollisuudessa, vaan hengessä ja sun vapaudessa ja armossa ja rakkaudessa. Halleluja, olkaa siunattuja jokainen Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen, ihan valtavaa. Kiitos Jumalalle siitä, että on meillä vielä vapaus julistaa vapaasta sydämestä ja meillä on sellainen tilanne, että me saadaan kokoontua ja se, että me saadaan tulla niin kuin esiin sen Jeesuksen kanssa, joka on meille todellinen. Että me ei tarvita puhua jostakin Jeesuksesta, joka on vähän niin kuin, että on niin kuin kuultu vaan ja joka ei ole niin kuin elävänä meidän elämässä. Vaan että meillä on todella olemassa yliluonnollinen Jeesus, joka pystyy muuttamaan meidän elämät. Et oli meillä sitten mikä tahansa tausta elämässä, niin jos ei se ole Jumalan mielen mukainen ja se ei ole se elämä, mitä varten Jumala on sut alun perin luonut, niin Jeesus on voimallinen sinut nostamaan sieltä. Mutta usein meillä on se edellinen elämä, ennen kuin me tullaan uskoon, niin siellä on tapahtunut paljon kaikenlaista. Meillä jokaisella voi olla se oma eri tausta, mikä siellä on. Ja niin oli Daavidillakin, hän oli siellä paimentamassa niitä lampaita, isänsä lampaita. Ja oli myöskin Mooseksella se työ, ennen kuin hän lähti niitä israelilaisia sieltä vapauttamaan ja tapahtui valtavia ihmeitä, niin siellä oli Mooseskin, oli näitä appensa lampaita ollut paimentamassa. Ja mikä oli Esterinkin tarina siellä ennen kuin hän nousi kuningattareksi, niin hänellä oli tämä orpotytön tarina siellä taustalla. Ja nämä tarinat siellä ennen meidän uskoon tuloa, niin tiedättekö mitä, niin se on aina osa sitä Jumalan valmistamista. Hän on valmistanut sinua siellä, jo siellä maailmassa, ennen kuin sä oot itse tajunnut edes, että mä otan vastaan tämän Jeesuksen elämän tässä. Koska me voidaan ihmetellä sitä, että minkä takia on niin kova koulu. Se on sen takia, että Jumala kouluttaa omia sotilaitaan siellä omassa koulussaan. Davidia ei koulutettu siellä niin kuin hänen muita veljiään. Hänen muut veljet oli siellä Saulin sotaurhoina ja siellä Saulin sotajoukoissa. Mutta Davidista Jumala koulutti omaa soturia. Ja Davidhan oli ihan mieletön soturi, oliko 66 taistelua ja kaikki voitti. Ja näin se on meidänkin elämässä, että ei katsota sillä tavalla, niin kuin, että voi kamala sitä entistä elämää, vaan otetaan sekin, käännetään sekin voimavaraksi tässä hetkessä, koska mikään ei mene meillä hukkaan. Ja niin kuin Jumala Jeremialle sanoi, että ennen kuin minä sinut äitisi kohdussa kudoin kasaan, niin minä sinut jo tunsin. Ja se tunteminen ei tarkoita vaan, että mä nyt tiesin, että sieltä on jerkkupoika tulossa, vaan että se on sitä syvää intiimiä tuntemista, että minä Jumala todellakin tunnen tämän, joka tässä on. Jeesuksen nimessä, Herra, kiitos siitä, että tulee rauha tänne meidän sydämiin, niin isojen kuin pientenkin sydämiin. Herra, kiitos siitä,
että tulee kaikki semmoinen niinku älämölö ja mekkalointi ja kaikki, niin seis Jeesuksen nimessä. Halleluja! Kiitos Herralle siitä, että paholainen ei tule sotkemaan näitä suunnitelmia, mitä täällä tänään on. Ja Herran Jeesuksen nimessä mä julistan sitä Jumalan rauhaa sinne sun sydämeen. Sitä Jumalan yliluonnollista iloa sinne sun sydämeen. Amen! Amen. Koska Jumala on sellainen, että hän ei katso siihen eiliseen. Ja hän sanoi sullekin, että älä ole niin kuin se Lootin vaimo, joka katteli sinne, että mitä eilen tapahtui. Mitä sitten, mitä eilen tapahtui. Ei sillä ole mitään merkitystä, mitä eilen tapahtui. Sillä on väliä, mitä tänään ja huomenna tapahtuu. Eikö niin? Amen. Amen. Ja me saadaan kyllä niin kuin meidän elämässä niin tuoda asioita sieltä menneisyydestä Herran eteen, että Herra pääsee eheyttämään meitä. Mutta se on samalla sitä menneisyyden niin kuin kohtaamista sillä tavalla, että se ei vaikuta meihin enää negatiivisesti. Sieltä tulee vaan se hyvä ja positiivinen. Ja nyt mä en ymmärrä sitä, että minkä ihmeen takia Jumala on mulle tästä Esteristä puhunut. Joka päivä niin kuin hän mulle tämän aikoja sitten kyllä avasi tämän Esterin kirjan. Ja hän nosti sen sieltä sillä tavalla, että se ilmestyksen kautta mulle annettiin. Ja sitten se unohtui mulla pitkäksi aikaan. Ja nytten hän on alkanut uudestaan tästä Esteristä mulle puhumaan. Ja mä jossain vaiheessa silloin, kun mulle aina profetoitiin, että Carmen, lue sitä Esterin kirjaa, että Herra kehottaa, että sun pitää sitä lukea. Ja mä sitten tietysti kuulijaisena, kun just vasta uskoon tulleena, ajattelin, että no minäpä luen. Ja ajattelin, että no niin, että mitähän sieltä Jumala aukaisee. Ja enkä mä ymmärrä nyt siitä Esterin kirjasta mitään muuta kuin, että vau, että olipa hieno nainen siellä, että pelasti kokonaisen juutalaisten kansakunnan, että onhan se sillä tavalla niin kuin tarinana ihan jees. Mutta sitten kun oikeasti Jumala opetti mua lukemaan tätä koko Raamattua tavallaan tämän Esterin kirjan kautta, se aukesi mulle, koska se, mitä mä olin luonnollisella mielellä lukenut monet kerrat tämän Esterin tarinan, niin se Esterin tarina oli vaan mun luonnollisen mielen ajatuksen mukaan. Ja niin kuin kaikki suurin osa meistä ajattelee, että Ester valittiin sen takia kuninkaan puolisoksi, että hän olisi ollut se kaikkein kaunein. Kuinka moni on opiskellut tämän asian ja oivaltanut ja ymmärtänyt sen näin? Amen. Joo, kyllä. Mutta Jumala kun vie meitä tässä, kun Ilona ihanasti lauloi, että syvyys huutaa syvyydelle, niin se on se meidän hengen syvyys, joka huutaa ja kaipaa sinne Jumalan syvyyksiin. Ja Jumalan syvyydestään vastaa sieltä intiimejä asioita meille ja hän paljastaa niitä sydämensä salaisuuksia. Amen. Oliko se psalmi 73 ja jakeesta 16, kun siellä on eräs mies, joka ihmettelee sitä, että mä yritin päästä selvyyteen Jumalan salaisuuksista, että minkä takia nämä asiat tällä tavalla, mutta se oli minulle ylen vaikeata. Ja sitten jakeesta 17 sanotaan, että kunnes minä pääsin sisälle Jumalan sydämen salaisuuksiin. Ja tämä on nyt se optimaali juttu meidän uskovien elämässä, että me päästään syvään sinne Jumalan salaisuuksiin sisälle. Amen. Koska se ilon sanoma, mitä me julistetaan tuolla, niin se on kaikille avoin sana. Mutta sitten kun me tullaan uskoon, niin me huomataan, että me ei kaikkea ymmärretä. Minäkään en ymmärtänyt yhtään mitään Raamatusta silloin, kun mä tulin uskoon. Ja sitten kun mä olin jossakin ruotsinkielisessä seurakunnan haastattelussa, niin kun mä olin uskoon tullut puoli vuotta sen jälkeen, niin ne tajusivat, että ei mulla ole Raamattuakaan. Kun en mä ymmärtänyt, että mulla pitäisi olla semmoinen kirja kuin Raamattu. Sitten ne antoi mulle sieltä se Raamatun. Ja sittenkin, kun mä sain sen Jumalan sanan siihen mun eteen, niin mä ajattelin, että no voi kamala, että eihän tätä ymmärrä Erkkikään, että mä en tajunnut mitään, mitä se. Mä ajattelin, että ei hyvän aika, en mä voi lukea tämmöistä, kun en mä tajua tästä yhtään mitään. Mutta se on just se, että me päästään kiinni siihen Jumalan kieleen ja siihen Jumalan sydämen sanomaan, mitä hän haluaa puhua. Koska ajatelkaa, kun se tulee ihan eri maailmasta. Se, mitä hän haluaa meille antaa. Se rakkauskin, millä hän vuodattaa meidän päälle, niin se rakkauskin on ihan eri rakkautta kuin mitä tästä maailmasta on. Amen. Meillä voi olla maailman rakkaus ja se on ihan oikeudenmukaista rakkautta. Siellä on aina se oikeudenmukaisuus. Mutta sitten kun tulee Jumalan rakkaus, niin se on armon rakkautta. Joo, siinä oikeudenmukaisuuskin alkaa näyttämään jo ihan epäreilulta.
että ei minkään arvoinen ole se meidän maailmallinen rakkaus, vaan se Jumalan rakkaus menee pesee ylitse kaiken. Se on kuin tsunami, kun se tulee sinne sun elämään, niin sieltä on hävinnyt ne hirvittävät vuoret ja ne kamalat giantit sieltä sinun kiusaamasta. Ja tämä on se hengen totuus, missä meidän tulee vaeltaa. Vaeltakaa hengessä ja totuudessa. Henki vie ja ajaa sut sinne hengen totuuden maailmaan. Amen. Amen. Ja sitten kun me luetaan tätä sanaa, niin me saadaan se hengen totuuden kautta, se sanan, se siemen sieltä, mikä alkaa sitten kasvamaan meissä. Ja tästä Esteristä, kun Jumala alkoi yhtäkkiä, mä sanoin Herralle, että sanoppa vielä kerran jonkun profeetan kautta, tai joku tulee profetoimaan mulle, että lue sitä Esterin kirjaa. Niin ensi kerralla, jos siis sieltä mitään aukeaa, niin mä revisen koko kirjan. Mä oon monta vuotta sitä lukenut ja aina vaan sanotaan, että lue sitä Esterin kirjaa. Ja mä suutuin sen takia, että mä jaksa. Mä osaan sen jo ulkoa. Ja mä jaksa sitä aina vaan lukea. Mutta kun Jumala ei koskaan tarkoittanut, että lue sitä sielullisin silmin. Ja mä olin monta vuotta lukenut sitä sielun silmin kattonut. Tyttö miellytti häntä ja sai armon hänen edessään. Antoi hänelle jouteen hänen kauneuden hoitonsa määrätyn ravintoosan. Mutta hyvänen aika, kun pyhä henki alkaa avaamaan. Mä voin sanoa, että sen jälkeen mulla syntyi ihan mieletön jano. Alkaa tutkia Jumalan sanaa, että millä tavalla se aukeaa. Ja tässä Esterin kirjassa, niin Ester ei ollut oikeasti se, tai vaikka olikin kaikkein kaunein, hän saattoi olla se kaikkein kaunein siellä, mutta hän oli oikeasti kaikkein viisain. Joo, siellä on se. Salaisuus on se, hengen salaisuus kääntyykin siitä luonnollisesta mielestä kaikkein kaunein, niin hengellinen todellisuus kertoo sulle, hän oli kaikkein viisain. Hänellä oli se erinomaisuuden henki. Sama mikä oli se erinomaisuuden henki, mikä oli Danielilla ja mikä oli näillä Kaalebilla ja Joosualla ja muilla, niin Esterillä oli se sama erinomaisuuden henki. Ja sen takia Ester erottu sieltä heti, saman tien muiden naisten joukosta. Siellä onko tämä Esterin tarina teille kuinka monelle tuttu? Kuinka moni teistä on lukenut ja katsonut? Joo, eli on tuttu, ei tarvitse lähteä sitä niin juuria myöten sieltä selvittelemään. Mutta kuitenkin se alkaa se Esterin tarina lähinnä sillä tarinalla, että siellä oli kuningas Ahasveros. Ja hän piti juhlia siellä ja hänellä oli tämmöinen vaimo kuin kuningatar Vasti. Ja kuningatar Vasti piti samaan aikaan omia juhlia. Ja yhtäkkiä kuningas, kun oli hilpeä sydämeltään, varmaan viinistä onnellinen, niin hän sai päähänsä, että mä haluan sen mun puolisoni tänne sen. Ja hän sanoi hoviherroille, että käykää ilmoittamassa Vastille, että tulee tänne. Ja nämä hoviherrat meni toimittamaan sitä asiaa. Ja he meni sinne puhumaan ja sanomaan, että Vasti, kuninkaalta on tullut käsky, että tulisitko tänne. Ja Vasti sitten kieltäytyi siitä asiasta. Vasti kieltäytyi siitä. Hän sanoi, että en minä tule, minä en halua tulla. Ja tämän seurauksena tuli sitten sellainen, että voi hyvänen aika, että nyt jos maan kuningatar tällä tavalla käyttäytyy, niin mitä ihmettä, se vaikuttaa niin negatiivisesti kaikkiin muihinkin perheisiin, että naiset alkaa kapinoimaan aviomiehiään kohtaan. Ja tämä oli se ongelma, minkä takia Vasti täytyi sitten sivuuttaa. Ja se, että Vasti sivuutettiin, niin kuninkaalle tuotiin sitten se ilmoitus, että tehdäänpäs nyt sillä tavalla, että jotta sä nyt et tarvitse sitä Vastia niin kuin muistella, etkä katua sitä tekemääsi päätöstä, niin tehdään sillä tavalla, että kerätään tältä ympäristöstä kaikki nämä niin kuin tämmöiset kauniit, ihanat, nuoret neitsyet. Naiset, joista sä voit valita itsellesi ihan uuden kuningattaren. Amen! Ja kuningas sitten mielistyi tähän asiaan ja hän sanoi, että kyllä, että näin tehdään tällä tavalla. Että tällä tavalla toimitaan ja sitten sieltä kerättiin ne kaikki nuoret naiset sieltä ympäristöstä ja
Sitten myöskin niin siellä joukossa oli tämä Esteri. Ja heti kun Ester tuli sinne paikan päälle, niin siellä oli tämä hoviherra siellä vaimolassa, tämä Hegai. Ja Hegai antoi välittömästi Esterille oman tämän mielisuosion. Ja siellä oli sitten, kun mä tiedän itsessäni joskus, kun ollut jossakin tuommoisissa kauneuskilpailussa, niin siellä on hyvin äkkiä, jos sä saat lehdistön mielisuosion itsellesi, niin siellä muuttuu tätä äkkiä nopeasti kateellisia sulle. Ja se ei ole kauhean kiva olla siellä semmoisessa ilmapiirissä, ja kun joudut siellä samassa tilassa ja samojen tyttöjen kanssa olemaan ja tekemään, niin se ei ole mukavaa. Mä voin kuvitella vaan, että miltä Esteristä tuntui olla siellä. Ja nämä muut tytöt koittaa tehdä hänelle sellaisen niin kuin epämiellyttävän olon siellä luonnollisen mielen, luonnollisten keinojen kautta. Ja saada hänet niin kuin tuntemaan itsensä, että mä en kelpaa ja että mä en ole tarpeeksi hyvä. Ja että minusta nyt ei ainakaan sitä kuningatarta sitten tule. Ja kuitenkin nämä on tämmöisiä niin kuin luonnollisia, luonnollisen mielen asioita. Luonnollinen mieli ihmisellä saattaa lytistää ja latistaa sut sun niin kuin luonnollisen tilan kautta. Koska sanan sanoo, että maailmassa teillä on ahdistus. Maailmassa teillä ei ehkä ole ahdistusta, tai ehkä teillä on, mutta maailmassa teillä on ahdistus. Jokaisella meillä on ahdistus maailmassa. Me ei päästä siitä, mutta Jeesus sanoi, että mutta älkää pelätkö, että olkaa huoleti, sillä minä olen voittanut maailman. Amen. Eli meidän ei tule edes pelätä niitä ahdistuksia, koska ne on meidän elämässä. Että kun me tullaan uskoon, niin kuin Jarmonkin tuossa sanoi, että se ei heti ollut sitä, että jes, että ruusuilla tanssimista ja kaikki ongelmat poissa ja kaikki riippuvuudet poissa sen saman tien. Ei vaan, meidän täytyy niin kuin yhtyä siihen sopimukseen Jumalan kanssa, että tämä on Jumalan mieli ja nyt tämä on mun vanha luonnollinen mieli, niin se siirtyy ajattelemaan Jumalan mielen mukaisesti. Ja siinä se meidän luonnollinen ajatusmaailma tipahtaa pois ja me ollaan yhtäkkiä hengessä. Ja tästä hengestä käsin Esteri toimi siellä vaimolassa, kun hän oli. Hän oli oppinut tämän kasvatti isänsä Mordokain kautta kuuliaisuuteen. Hänellä oli sellainen ymmärrys, että minä olen kuuliainen sille ylemmälle auktoriteetille, joka minulle jotakin puhuu. Ja Mordokai kasvatti tästä tytöstä kuuliaista tyttöä. Ja me saadaan lukea sieltä, että Ester kuningattarenakin teki kaiken, mitä Mordokai hänelle sanoi. Ester ei kyseenalaistanut sitä, että jos se vaikka tuntui hänestä hullulta, niin hän meni Jumalan eteen ja sanoi, minä teen sen, minä olen kuuliainen ja minä tottelen ja teen. Eli se kuuliaisuus oli Esterillä tämä ykkösasia hänen elämässään, mitä tuossa Esterin kirjassa nostetaan. Ja se on tosi tärkeä asia meidän elämässä, tuo kuuliaisuus. Se ei riitä, että meillä on Jeesuksen sanasta tieto. Ja edes sekään, että meillä on se ymmärrys Jeesuksen sanasta. Että meillä on se yliluonnollinen ilmestyksen viisauden kautta tullut ymmärrys. Sekin voi olla. Mutta hyvänen aika, jos meiltä puuttuu kuuliaisuus, niin meiltä puuttuu kaikki. Se edellinen, mitä mainitsin, niin se oli silloin ihan turhaa. Amen. Koska se on sun sydän, joka sotii silloin sitä Jumalan niin kuin toimimista vastaan. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että kun hän juotti sitä naista siellä kaivolla, samarialaista naista, hän puhui sille naiselle evankeliumin, hän puhui elämän ja hengen sanoja hänelle, niin se oli sitä, että hän juotti. Mutta sitten kun Jeesus sanoi, opetuslapset tuli sanomaan, että syö rabbi, että me ollaan haettu sulle ruokaa, niin Jeesus sanoi, että te ette tiedä, että mulla on semmoista ruokaa, mistä te ette tiedä. Mun ruokani on se, että mä saan tehdä mun taivaallisen isäni tahdon. Amen. Eli ensin me juodaan. Sitten kun me ollaan juotu sitä Jumalan sanaa, sitten me aletaan syömään. Eli me aletaan toimimaan siinä sanassa. Ja tämä on se kuuliaisuus. Mitä kuuliaisempi olet, niin sen ahkerampi olet syömään. Amen. Amen. Ja tässä tämä Ester on sellainen nainen, joka todellakin söi. Hän söi. Hän teki ja oli kuuliainen sille, mitä hän koki, että Jumala hänelle puhui.
Ja tästä kuuliaisuudesta mä uskon, että Jumala haluaa herättää meidän seurakunnat sillä tavalla, että ei vaan enää kerätä sitä tietoa. Oi, että siellä meni hyvä opettaja. Oi, että tuollakin on hyvä opettaja. Kun sun pitää olla se hyvä, ihana, mahtava siinä omassa elämässä. Amen. Amen. Niin, että sä olet se, joka pystyy sen naapurinkin siitä evankelioimaan. Tai työpaikalla sen vieruskaverin siitä. Että sun ei tarvi odottaa, että mennään kuuntelemaan jotakin muuta, vaan se sama toimii sinun kauttasi. Ihan vaan sen takia, että sulla on se erinomaisuuden henki, joka sulle näyttää ja sanoo, että tänään puhut sille ja tälle tota. Ja tiedättekö, että Jumala ei aina toimi sillä tavalla, että siinä hetkessä, vaan Jumala voi näyttää sulle etukäteen sen päivän aikana, mitä seuraavan päivän aikana tulee käymään, keitä ihmisiä sä tuut kohtaamaan ja mitä sun pitää heille sanoa. Sitten kun sä näet ne ihmiset, niin sä tiedät jo sieltä eilisesti, tää näytettiin mulle jo eilen, tässä se ihminen on, sama kaulaliina, sama pusero päällä, saman näköinen, pottatukka leikattu, kyllä se tää heppu on. Ja tälle mun piti sanoa nää ja nää sanat. Niin se on profeetaalista, se on sitä erinomaisuuden hengessä olemista. Ja siitä käsin elämistä. Ja Jumala käyttää meitä tällä tavalla yliluonnollisesti. Ja sitten tämä kaulaliinaheppu, pottapää ihmettelee, että mistä sä ton tiesit. Ja hän tajuaa sen, että eihän kukaan ihminen voi tietää näistä asioista, ellei Jumala ole tullut puhumaan minulle. Amen. Ja tämä on sitä, kuinka me evankelioidaan. Ei sillä tavalla, että me huudetaan hirveet traktaatit kädessä. Hei, Jeesus rakastaa sua, by the way, kiilto silmissä, kun ollaan niin innoissamme. Ne juoksee karkkuun meitä. Mutta kun me kohdataan ne sillä Jumalan viisaudella ja Jumalan antamalla rakkaudella, että me sukelletaan suoraan sen ihmisen sydämeen, silloin ne ihmiset on kosketettuja. Silloin ne ymmärtää, että Jumalalla on jotain annettavaa mulle. Että hyvänen aika, että se oli Jumalalta tuli tuo asia mun elämään. Voiko Jumala olla niin kiinnostunut minusta, että vie ventovieraan ihmisen tuomaan mulle jonkun sanan. Haluaa mulle puhua. Niin kuin David sanoi, että miten ihmeessä minä mä oon matonen, kuinka mä voin kiinnostaa niin Jumalaa, kuinka ihminen voi olla Jumalalle niin kiintoisa, että Jumala on niin kuin, tällä tavalla kiinnostunut ihmisestä pitämään huolta. Mutta Jumala on. Ja tossa mua nauratti, kun me katsottiin sitä, se oli... Se kertoi siitä, että kuinka oli tämä kerubi Lucifer niminen, tämä kaikkein hienoin enkeli, Jumala sanoi hänestä, että nuhteeton sinä olit vaelluksestasi aina siihen päivään, kunnes sinusta löydettiin vääryys. Ja mitä olivat ne kaikki niin kuin hienoimmat jalokivet, mistä hänet oli tehty ja upotustyöt kullasta, kun hänet luotiin, eli tämä enkeli Lucifer. Ja sitten yhtäkkiä mulla niin kuin vaan niin kuin välähti, että hyvänen aika, että mikä ero tässä on. Että Lucifer on luotu näistä kaikista hienoimmista aineksista, mitä vaan voi löytyä, sähkyviä kiviä ja safiiria ja rubiineja ja mitä kaikkea siellä lueteltiin, oliko se 10 erilaista vai enemmänkin, niin kiveä ja sitten vielä kullasta siihen päälle. Niin tämmöisistä aineksista oli tämä enkeli tehty. Ja sitten kun me luetaan Aadamin tarinaa, sä otetaan semmoinen tomukasa, niin onko vähän erinäköinen materiaali, mistä lähdetään tekemään? Niin se tomukasa on semmoinen, että kun vähän puhallat, niin se ja pöllähtää sinne muiden harmiksi ja omassa nenässäkin. Se vaan tekee kiusaa ja kutinaa ja tekee mieli vaan aivastaa se ulos sieltä. Ja ei me muuta tehdä, kun heitetään se roskiin. Amen. Mutta tämä Esterin tarina on siinä mielessä, se on todella niin kuin ihmeellinen tarina, koska... Se tulee ymmärtää nyt hengen kautta. Me ei voida ymmärtää tätä Esterin tarinaa sillä tavalla, että me luonnollisen mielen kautta tätä nähdään. Ja tämä Ester oli mennessään kuninkaan eteen, niin siellä oli niitä tyttöjä, kun ne sai mennä sen kuninkaan eteen. Niille sanottiin, että sä saat ottaa kaikki tältä vaimolasta mukaan, mitä ikinä haluat ottaa mukaan. Ja ne tytöt meni yksitellen sinne kuninkaan eteen ja... Ne otti mukaansa sieltä kaikki, mitä ne sai ottaa niin paljon mukaan, mitä ne jakso kantaa. Hajuaineita, hiusöljyjä, kauniita vaatteita, koruja ja kaikkia ne sai ottaa mukaan. Ja ne otti mukaansa jokainen, kun ne meni sinne kuninkaan eteen. Ja sitten kun tuli Esterin vuoro, niin tämä Heegai tuli sanomaan Esterille, että älä ota mukaan mitään muuta kuin tämä. Ja
Siinä tilanteessa kuka tahansa muu ei olisi kuunnellut, paitsi hengellinen nainen. Hengellinen nainen ymmärtää. Ester on tajunnut sen, että mistä käsin hän käy tätä taistoa. Hän ei käy sitä taistoa luonnolliselta tasolta niin kuin ne muut tytöt. Ester ymmärtää sen, että mä en ota, että jos nämä kaikki, mitä mulla on täällä tarjolla luonnollisen mielen mukaan, totta kai mä ottaisin kauniita vaatteita mukaan, kaikki millä mä laitan mun hiukset ja laitan meikkiä, nama ja korut ja kaikki tällaiset ja hienot korkokengät, kaikki totta kai mä otan mukaan täältä, jotta mä voin miellyttää kuningasta, koska kuningasta ne haki siellä sitä kauneinta, kauniita tyttöjä. Oli kyseessä kauneus, piti olla kaunis ja osa niistä luuli sitten, että kuningas tosissaan etsii sitä kaikkein kauneinta. Ja sitten Esterille sanotaan, että ota mukaan ainoastaan tämä. Ja nyt minä en tiedä, onko se ollut vesipulla vai onko se ollut kynä, sulkakynä tuonne korvan taakse. Mitään muuta ei tarvitse ottaa mukaan. Mutta kun Ester menee sitten sinne kuninkaan luokse, ja hänellä ei oikeasti ole mukana mitään muuta kuin se, mitä se hoviherra Hegai on hänelle sanonut, se tekee kuninkaan sen vaikutuksen. Koska Ester on ymmärtänyt sen, että mitä tahansa hänellä on sieltä otettavana mukana, niin se ei ole mitään verrattuna siihen, mitä Jumalalla on luvattuna hänelle jotain parempaa, mitä hänellä on kuningattaren asemassa. Niitä koruja, niitä vaatteita, niitä hajuaineita, niitä, niin kaikki mitä siellä vaimolassa oli, niin se on yksi semmoinen hyttysen pissi verrattuna siihen. Ja tämä on hänellä se erinomaisuuden hengen ymmärrys. Ja hän tajuaa sen, että mitä maailmalla on mulle antaa, se ei ole mitään verrattuna siihen, mitä Jumalalla on mulle antaa. Sen takia, kun me tullaan uskoon, me muututaan. Jos joku on ollut varas, niin hän lakkaa varastamasta, koska hän alkaa näkemään ja ymmärtämään asioita niin kuin Ester. Se on vaan tämä pieni maailmallinen hyöty, tämä mitä tämä luonnollinen maailma mulle antaa. Tämä, että mä saan hetken tämmöisen niin kuin mielihyvän tästä, että mulla on vähän enemmän jotakin, mitä mä oon joltakin toiselta ottanut. Mutta sitten hän ymmärtää, hyvänen aika, eihän tämä ole mitään verrattuna siihen, mitä Jumala on mulle varannut. Ja sen takia me muututaan, kun me tullaan uskoon, me aletaan näkemään niin kuin Ester. Hengen silmillä me aletaan näkemään asioita. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan jokainen täällä nämä Esterin lailla nämä hengen silmät, jotka on päällystetty sillä, niin kuin mä puhuin teille siitä lampusta silloin viimeksi, siitä menorasta, niin siellä on se ilmestyksen ja viisauden lamppu. Että kun me sen lampun kautta katsotaan, kun me katsotaan silmillä asioita meidän elämässä, niin me nähdään oikeasti sydämen silmällä. Näillä luonnollisilla silmillä me katsomme, mutta se, millä me oikeasti nähdään, on sydän. Amen. Ja kun se sydän on oikeassa asenteessa, niin silloin me näemme oikein. Amen. Ja sitten kun se menee se Esteri sinne, niin se kuningas tajuaa sen, että kyllä, tässä on viisas nainen. Se ei ole tuijotellut näihin ulkonäköjuttuihin, eikä näihin ulkonaisiin, eikä maailmallisiin asioihin, vaan se on tajunnut sen, että kun minä kuningas lähetin vastille sanan hoviherrain suun kautta, niin sitä ei toteltu. Ja sen takia etsittiin uutta tilalle. Ei sen takia, että vasti olisi ollut ruma. Ei sen takia, että vasti olisi ollut mitään muuta vikaa. Vastin vika oli se, että hän ei ollut kuulijainen eikä totellut. Ja nyt on nainen tässä mun edessä. Jälleen kerran minä olen lähettänyt hoviherran sanomaa, että älä ota mukaan mitään muuta kuin tämä. Ja nyt sillä on se sulkakynä siellä korvassa. Ja tuo merkki kertoo mulle siitä, että siinä on kuulijainen nainen, joka luottaa ylempäältä tulevaan auktoriteetin sanaan enemmän kuin hänen oma luonnollinen mielensä. Vaikka se kuinka sotii sitä järkeä vastaan, että mulla ei ole mitään muka, että mitä ihmettä, mitä mä tällä pikkusella jutulle, oli vaikka nuppineula keskellä otsaa, työnnä se nuppineula siihen Esteri ja mene se nuppineula päässä sinne kuninkaan eteen. En tiedä mikä se oli se asia, koska sitä ei sanota, mutta joku juttu siellä oli, että kuningas näki, että siinä on nainen, joka kuuntelee ja joka kuulee oikealla tavalla, sillä on hengelliset korvat auki ja sillä on sydän sellainen, että se on orientoitunut siihen, että se on kuulijainen, mitä hän sillä hengen korvallansa kuulee. Amen. Ja nyt tätä ihan samaa Jumala odottaa myöskin meiltä, että kun meiltä tulee, me saadaan sitä häneltä tullutta ilmestystä, sitä hänen sanaansa jonkun hoviherran suun kautta. Oli se sitten minä, tai Jarmo, tai Jarno, tai kuka tahansa, Tarja, Samppa, niin se tulee meidän ihmisten, me ollaan näitä hoviherroja, niin
Se on kuitenkin Jumalan ääni, joka siellä puhuu. Se on hänen sanansa, joka on tänäänkin sulle tuotu. Niin ei se ole täällä minun ihmisen kautta. Toki siinä voi olla vähän astianmakua tässäkin puheessa, mutta älkää niihin sotkeutuko. Ja joskus, jos mä innostun, niin mä saatan puhua vähän sillä tavalla, ettei nyt ihan se uskonnollisin ehkä niin mielisty siihen. Mutta anna niiden juttujen mennä ohitse. Ja keskity siihen ytimeen, siihen ytimeen, että mitä Jumala haluaa sulle tuoda. Amen. Amen. Koska ne on niin tärkeitä asioita, koska se, että muut ei ymmärrä välttämättä sitä, kun sä meet asioita Jumalan kasvussa eteenpäin. Ne sanoo sulle, että sä oot ihan hullu. Ne sanoo, eihän tuo ole mitenkään mahdollista. Ja ne katsoo, että sä oot ylimielinen. Ja ne katsoo, että sä et vaan välitä. Ja ne katsoo, että sä oot semmoinen, mutta kun Jumala erottaa sut. Hän voi sanoa, että älä vastaa sille, älä puhu sille, mene sen ja sen ohi, että anna mennä vaan, sun ei tarvitse ihmisiä miellyttää. Niin se on sun ja Jumalan välinen asia. Amen. Koska me ei voida keskittyä siihen, että me ihmisiä miellytetään, vaan että me miellytetään Jumalaa. Ja tämä on sellainen asia, että kun me nähdään Jumalan toiminta meidän ja muiden ihmisten elämässä hengen silmin, niin se näyttää ihan erilaiselta yhtäkkiä kuin mitä se oli luonnollisin silmin. Sitten me aletaan käsittää, niin kuin siinä psalmissa tämä mies sanoo, että kunnes minä pääsin sisälle Jumalan sydämen arkkamioihin salaisuuksiin, minä käsitin. Ja sunkin elämässä, kun on asioita, ja sä ajattelet, että mä en käsitä, että minkä takia tää pitää olla näin vaikeeta, minkä takia näitä ahdistuksia pitää, kun yhdestä pääsee, niin siellä on tulossa jo seuraava. Että minkä ihmeen takia. Mutta tää onkin siinä, että me opitaan elämään niiden ahdistusten yläpuolella. Amen. Koska se, mitä maailma sulle tarjoaa, se on ahdistusta ahdistuksen perään. Amen. Ja jos sä oot sillä luonnollisella mielellä, joka vaan katsoo niihin ahdistuksiin, sä et ikinä niistä pääse. Amen. Ja minäkin olen sellainen murehtija luonteeltani ollut ja olen edelleenkin, mä painiskelen näiden asioiden kanssa. Mutta kun Jeesus sanoi, että älkää mistään murehtiko, niin silloin kun mulle nousee se ahdistus ja se murhe, niin mä joudun niin kuin itseni kanssa kamppailemaan ja mä joudun löytämään itsestäni sen Daavidin, joka lohduttaa itse omaa sieluansa henkensä kautta. Eli David oli ahdistunut, hän oli surullinen ja hän oli niin kuin kaikkensa menettänyt ja miehet uhkas hänet vielä tappaa. Niin psalmi sanoi, että hän nousi hengessä, lohdutti henkensä kautta omaa sieluansa ja sai sieltä käsin nousta. Sama mies, joka oli itkenyt silmät päässänsä, hän nousi hengessä ja sanoi, että nyt mä ryhdistäydyn. Mulla on Jumala, Herra Sebaot seisoo mun takana. Nyt äijät loppuu tää nyhkytys. Nyt mä noustaan ja Jumala on luvannut antaa meille voiton, kun me lähdetään perään. Me ryöstetään takaisin kaikki, mikä meiltä on viety. Amen. Ja tämä on se meidän asenne, että me voidaan olla sillä samalla Davidin asenteella, että me ei anneta periksi. Jos paholainen on sulta mitä tahansa vienyt, tiedä, että sä voit saada sen takaisin. Ja Jumala voi antaa sulle moninkertaisesti jotakin sellaista, mitä sä et ole voinut edes uskaltanut pyytää, etkä uskaltanut unelmoida. Amen. Ja tää on se, mistä mä eilenkin puhuin tuolla Turussa, niin tämä Esterin sanoma nousi justiinsa siinä, että kun meidät on, Jumala on sanonut, että meidän tulee elää siinä Jeesuksen yltäkylläisessä elämässä. Ja se yltäkylläinen elämä on siellä hengessä meillä, koska se on Kristuksessa, eikö niin? Se on siellä on kaikki meidän siunaukset, kaikki mitä Jumala haluaa antaa. Hän on jo sen kaiken sulle lahjoittanut, se on siellä hengessä. Ja se sun uusi hengellinen minä, joka on uudesti syntynyt ja on Jumalan hengen kanssa yksi henki, niin se pystyy operoimaan siellä. Mutta kun se ei pääse tuomaan, se sun henki ei pääse tuomaan sieltä mitään tänne sun sielun tai lihan puolelle, jos se on umpiona. Sen takia sana sanoo, että Jumalalle kelpaava uuri on särjetty henki ja murrettu sydän. Kun se sun henki on särjetty sieltä oikealla tavalla Jumalan toimesta, että et sä kuvittele, että sä oot ainut Suomessa, joka osaa sarnata kaiken oikein, että sä oot erehtymätön ja sä oot vaan niin kuin jotakin, niin se on se nöyryyden asenne siellä joka pamauttaa sieltä sun hengestä virtaa sinne sun sielun alueelle. Ja sitten kun se sun sielu on myöskin siellä murrettu, niin se
se sun sydän, niin sä osaat kohdata muut ihmiset. Ja sulle ei ole vaikea enää se antaminen. Sulle ei ole vaikeaa enää niin kuin auttaa toista ihmistä. Sulle ei ole vaikeaa enää kohdata sitä, joka sulta apua tarvitsee. Tai se, että sä itse joudut vähenemään ja toinen hyötyy sinusta. Niin kuin Lehtisen Terhi aina sanoo opettaa, että siinähän se onkin se juttu, että sä voit itsesi niin kuin alentaa ja pienentää ja nostaa toista. Siihen pystyy hengellinen ihminen kyllä. Amen. Tuntematta kateutta ja tuntematta mitä. Ja musta on ihanaa, kun saadaan kasvaa yhdessä siinä Kristuksen tuntemisessa, että meistä todella kasvaa niitä hengen jättiläisiä. Aamen. Ja niin kuin tämä Mordokai sanoi Esterille, että kuule Ester, että jos on niin, että sinä et nyt tee tätä asiaa, että sä et mene kuninkaan eteen, niin siinä käy sillä tavalla, että sut sivuutetaan niin kuin vasti ja Jumalalla on se varasuunnitelma. Tiedä sinäkin, että jos et sinä ole kuuliainen sille kutsulle, mihin Jumala on sinut kutsunut, niin hänellä on joku toinen ihminen ottaa siihen ja se asia tapahtuu joka tapauksessa, koska hänen suunnitelmansa toteutuu aina. Jos ei sinun kautta, niin jonkun muun kautta. Jos ei jonkun muun kautta, niin jonkun toisen kautta. Hänen tahtonsa ei jää tapahtumatta tässä maailmassa. Mutta me voidaan itse valita, ollaanko me mukana siinä hänen suunnitelmassa vai kävelläänkö me siitä ohitse. Amen. Amen. Ja Jeesuskin sanoi, että älkää mistään murehtiko elatuksesta vaatteesta, sillä taivaallinen isä pitää omista huolen. Ja Jeesus sanoo tässä, niin kuin tämä Hegai sanoi Esterille, älkää ottako mukaan ne kahta ihokasta, kultaa tai hopeaa tai kukkaroa. Kun Jumala kutsuu ja valitsee, älä ota Ester mukaan mitään muuta kuin tämä. Ja Jeesus sanoi, älä ota mukaan. Toisessa paikassa hän sanoi, että ottakaa mukaan. Mutta meidän pitää aina kuulla Jumalaa, mitä hän milloinkin missäkin tilanteessa puhuu ja käskee kehottamaan, koska hän pitää huolen. Amen. Niin eilen justiinsa puhuttiin siitä, että kun Jeesus vaikka paransi sokean ja hän parasi taas sokean ja kolmannen kerran sokean, hän aina toimi eri tavalla. Joissain paikoissa sulla on se kukkaro mukana, joissain paikoissa sulla on se kaksi ihokasta ja joissain paikoissa ei ole. Se on aina sen tilanteen mukaan. Ja Jeesus sanoi, että minä en tee mitään, enkä minä puhu mitään, mitä minä en ole nähnyt ja kuullut isäni puhuvan tai tekevän. Eli Jeesuksella oli koko aika tuntoaistit höröllä ja koholla sinne taivaallisiin, että mitä hänen isänsä hänelle ilmoittaa. Ja jokaisen kohdalla toimittiin eri tavalla. Amen. Ja jokaisella meillä on se oma vaihe elämässä menossa. Toiset ollaan täysin kasvaneita ja toiset ollaan täydellisessä ilossa ja toisilla on vähän vajavaisempi se Herran ilo ja toisilla on se puolikkaana se Herran ilo. Meillä on pieniä semmoisia eroavaisuuksia, joskus on isojakin eroavaisuuksia. Jeesus tulee ja kohtaa sinut sillä hengen tasolla, missä sinä silloinkin olet. Amen. Ja se, mitä joku toinen tekee, sun ei tarvitse olla samanlainen, sun ei tarvitse tehdä niitä samoja asioita. Koska se, mitä Jumala tekee sun elämässä, hän ei toimi ton elämässä. Se, mitä Jumala teki Esterin elämässä, hän toimi Ruutin elämässä toisella tavalla. Ja miten hän toimi Danielin elämässä, Danielin elämä on ihan erinäköinen kuin vaikkapa Pietarin elämä. Amen. Siksi me ei voida tuijotella ja katsoa ja vertailla itseämme sillä tavalla, että me katsotaan ihmisen, vaan että me katsomme ja peilaamme itseämme siihen Jumalan sanaan. Amen. Koska se Jumalan sana on se ainut oikea peili. Ja sitäkään sanaa Raamattua ei ole annettu meille, että me sillä lyödään päähän ja ruoskitaan toinen toisiamme. Vaan että se on se peili, joka sieltä sanoo sulle, että tämä ja tämä asia on Herran mielen mukaista. Ja sit sä näet sen peilin kautta, ahaa, että nämä on asioita, mitkä vielä pitää muuttaa. Että ei ihan vielä kuva vastaa sitä, mitä sun sydän haluaa. Niin se on sitä, Jumala tekee sen kauniisti. Hän tekee sen sillä tavalla, että ei hän lähde sinua ruoskimaan. Ei hän lähde sinua siitä niin kuin telottelemaan tai kivittelemään minnekään. Vaan vaikka se olisi oikeudenmukaista ja lainmukaista, mutta kun siellä on armon Jumala sinua kohtaamassa, niin sä oot niin paljosta enemmän osallinen. Ja tänä aamunakin mä ajattelin, kun mä heräsin, että voi Herralle kiitos, mä saan herätä uuteen aamuun ja uuteen armoon. Että tässä armossa, mihin mä nyt herään, niin siinä on riittävästi mulle tälle päivälle, että mä pärjään. Mun ei tarvi ajatella sitä huomista, mitä se mun luonnollinen mieli ajattelee. Sille luonnolliselle mielelle sanotaan, että kuule, sä olet ristillä.
me sinne ristille, sä olet siellä ja sä oot kuollut ja sun pitää olla hiljaa ja mä nousen hengessä uskossa ottaen vastaan sen totuutena, että tämä armo, mikä mulla on Jumalan sanan mukaan annettu, se kantaa mut tämän päivän ylitse. Amen. Ollaanko me siunattuja? Amen. Ja tulkaa rukoiltavaksi tänne, on voitelu päällä, niin jos haluatte tulla, niin nyt kannattaa tulla. Amen. Herra on hyvä. Amen. Totisesti on voitelu päällä, siskolla. Halleluja. Kiitos Herralle. Me tosiaan kohta jatketaan rukouspalveluun ja kahvit meillä on täällä ja näin poispäin. Sanotaan vielä nettikatsojille tässä kohtaa, että meillä on tulossa ensi viikon sunnuntaina täällä Isosta Britanniasta vieraita. Tyrone Sink, Raamatun opettaja, tulee tänne julistamaan ja on tosiaan John G. Lake Ministeriesin edustajana täällä paikan päällä, joten tervetuloa silloin. Ja sitten meillä on tosiaan juhannusjuhlat tulossa myöskin 24.–26. päivä siellä pääpuhujana Martin Rehn ja paljon muutakin kivaa on tulossa. Mutta sitten heti juhannuksen jälkeen meillä on Turussa ensin Turun tilaisuudessa Steffen George kello 17, 2.7. ja sitten hän on täällä myöskin 3.7. Loimaalla tosiaan. Ja nettisivulta, Facebookista, Instagramista löytyy tietoja. Tässä kohtaa me sanotaan tosiaan meidän nettikatsojille, kiitos kun olette ollut mukana, olkaa siunattu ja Herra teitä siunatkoon väkevästi ja voimallisesti. Ja tämmöinen tiedon sana tuli muuten, että jollakin on korva lukossa, niin se aukeaa nyt Jeesuksen nimessä siellä myöskin. Jos sulla on jotakin muuta kipua, sairautta, vaivaa, niin laita kätesi nyt siihen kipeän paikan päälle, niin julistaan täältä Jeesuksen nimessä sulle täydellistä terveyttä. Kiitos Isä, että sun rakkautesi koskettaa ihmisiä niin netin ääressä, toki saa täälläkin koskettaa Jeesuksen nimessä. Kiitos Isä, että kivut, sairaudet, raihnaisuudet, ne lähtee tässä hetkessä. Tämmöiset lihasjumit, jäykkyydet, parantukoon myöskin Jeesuksen nimessä. Kiitos Isä, että jollakin parantuu vaivaisen luu tässä hetkessä. Kiitos Isä, että sä oot täällä Pyhän Hengen kautta kirkastamassa Kristuksen. Kiitos Isä, että kosketat. Kiitos Isä, että masennus saa väistyä, ahdistus saa myöskin väistyä. Kiitos Isä, että sä siunaat meitä parhailla armolahjoilla, parhailla siunauksilla. Ja kiitos Isä, että niin kuin tänään sanasta ollaan kuultu myöskin, niin anna meille kuulijainen sydän, Herra, sun puoleen Jeesuksen nimestä. Me rohkeasti totellaan sun sanaa ja sun henkesääntä ja kehotusta Jeesuksen nimessä. Kiitos Isä jokaista, joka on tänään ollut mukana netin kautta ja täällä paikan päällä. Olkaa siunattu ja aamen. Ja nettiin me sanotaan nytten moikka, moi ja heippa, hei ja nähdään taas ensi viikolla. Ja täällä me jatketaan ihan heti kohta, kun saadaan ohjaamosta tuolta merkki, että olemme vapaita.